Live Sports, not in the game. Jori, katsotaanpa sit mitä huikeeta me saadaan tsemppipalkinnoille. Ja tosiaan ei nyt saatu sitä pelaajaa, koska unohdettiin sit pelata. Meidän jäi sunnuntai vähän vajaaksi noin pelit. Ja sitten joskus aamulla ei löytynyt vihuja ja myöhemmin sitten niin meni vähän vituiksi hommat, niin jäätiin 8-4 rekordiin ja sen takia nyt sitten täällä on yksi 8-1. Oho, viimeksi oli jopa 8-10. Mutta hei, joo, täältä nyt pari 7-1. Saisiko ne enemmän olla näissä kortteja? Joku kaksi kappaletta. Oho, 7-8. Uulalaa. Menkää mun treippailiin molemmat. Pitäkää siellä hauskaa. Ja sitten 5 pelaajaa ja 1 vähintään yli 8-1. Let's go. Anna se makari sieltä. No, okei. Okay. Raakkelin off the charts 8-3. Otetaan vastaan Mintjukovi 7-8. Jäänmarkki 7-7. Ondrej Kase 7-3. Ja Chaika 7-2. Eli ihan jees, ihan jees. Harmi nyt, tästä ei nyt varmaan paljon enää saa, mutta eventin alussa aina olisi saanut ihan hyvät, että mutta saakohan mä 8-2 se 25 tonnia siinä heti alussa. Mutta ihan jees, täytyy olla ihan tyytyväinen. Paljon ei jääty siitä, että jos joku nyt sai sieltä sen 8-5 kortin, niin paljon ei tavallaan siitä jääty. Ne on kuitenkin untradeable. Joo, ei mitään. Tästä varmaan seuraavaa pakkaa tai jotain. Oh. Jep. Sitä mä sanoinkin, että oho, sieltä Milestones-kortti, mutta niinku edelleenkin näitä vanhoja. Oi, 8-3 oikein. Nyt lähtee ihan lapasesta. Ihan lapasesta lähti nyt kyllä tää touhu. Eberle ja Schultzi ja vähän siihen bronssia, mutta saatiin yksi. Mennään sitä avaamaan, lopetetaan tää hupsuttelu. Eli 8-7-5 plussaa. Hei, hei, hei. Hei, heilu korvat. Brett Lees on 7-6. 7-8 Ryan McLeod. Lumikola kelpaa. Sieltä 7-8 Svedova. 7-7 Gilles Melodge. Connor Seedy 7-6. 7-6 Joel Edmundson. Connor Berardi, 8-2. Ja siihen sitten Mackenzie Blackwood. Sellaista. Power play in the pockets, they robbing us cold. NHL 25, another story retold. EA Sports claiming stars, but never in the game. All they want is the cash, it's a shame, what a shame. Drops while it's pop, another year, another flop. Game is left high and dry, EA lies we can't deny. Drops while it's pop, another year, another flop. Games we buy, dreams they fly, EA why we can't deny. Every button press a fee. EA Sports steady fronting, selling dreams on a spree. Season pass, oh what a farce, it's a highway heist. Gamers disillusioned, their hopes been diced. Pop drops while it's pop, another year, another flop. Gamers left high and dry, EA lies we can't deny. Pop drops while it's pop, another year, another flop. Games we buy, dreams they fry, EA why we can't deny. In my face, every button press a fee. EA Sports steady fronting, selling dreams on a spree. Season pass, oh what a farce, it's a highway heist. Game find a way, fucking win the 20, our fucking drops, way. And defend, no fucking goals against anymore. Defend, defend, defend.